Torstaina Forum Marinumissa pidetyssä seminaarissa keskusteltiin Itämeri-haasteesta. 11 vuotta sitten alkanut haaste sai tänä syksynä jatkoa, kun Turun ja Helsingin kaupungit päättivät jatkaa Itämeri-haastetta uudella 5-vuotiskaudella. Yksi uuden toimintakauden tavoitteista on osallistaa kaupunkilaisia aiempaa aktiivisemmin. Ajatuksena on se, että me saataisiin ihmiset tekemään konkreettisia asioita ja sitä kautta sitä tietoisuutta. Esimerkiksi tämmöinen Saaristomeren suojelurahaston toiminnan kautta tapahtuva, joka on sitten niin kuin kannustetaan ja viestitään siinä, että sitä kautta voi niin kuin lähteä rahallisesti tukemaan vesistötoimenpiteitä. Taikka sitten on ajateltu kouluyhteistyötä lisätä, koulujen saaminen mukaan. Ja sitten on ihan tällaisia niin kuin käytännön keinoja, että Itämeren suojeluvinkit applikaation miettimistä. Jo pienilläkin teoilla voi arjessaan toimia Itämeren hyväksi. Totta kai sillä on tosi iso merkitys, mitä joka ikinen tekee omassa arjessansa valintoja, miten suhtaudutaan vaikka siihen, että huolehditaan, että emme kukaan roskaa yhtään ylimääräistä. Roskaaminen on tietenkin yksi asia, joka aina nousee esille, kun meristä puhutaan, miten vaikka jokainen omassa kesämökkeilyssään tai veneilyssään ottaa huomioon meren tilan ja miten siihen voi itse vaikuttaa. Itämeren suojelun eteen tarvitaan intoa ja ihmisiä. Mikään yksittäinen taho ei kykene yksin tekemään muutosta, vaan tarvitaan vahva verkosto, joka toimii aktiivisesti Itämeren hyväksi. Nyt ollaan niin kuin sellaisessa tilanteessa Itämerenkin osalta, että me ollaan saatu joitain asioita Itämeren tilassa paranemaan päin, mutta se peruskuva on silti semmoinen aika, miten se nyt sanoisi, ei niin ruusuinen tällä hetkellä kuitenkaan, vaikka merkkejä paremmasta on. Ei niin kuin mikään yksittäinen taho, ei meidän Itämeri-asioita ratkaise, vaan siihen tarvitaan vähän kaikkia ja sitä kautta sitten myöskin tämä kansalaisten osallistuminen siihen mahdollisimman aktiivisesti.